Pistä vaan. Pistä! Kiva spawnata sun, kun sä vittu aina meet vaan tapahtaa molemmat. No lopeta nyt siin. Tu sä oot paskaa! Mä otan taas passi. Tän ota. Sen sekunnissa. Tee kyllä yhtä nopee. Jaa kun mun vagina. Niin sen takia se onkin vähän huono. Mutta missä on Miiva? Auttakaa Miiva! Auttakaa Miiva alas tuolta! Mistä vitusta? Ammutaan, ammutaan selkää vittu, niin näyttää, että suomutaan edestäpäin. Ottakaa Miiva alas ristiltä, sitä sattuu. Puukottakaa, vittu! Kaikki joutuu taas yksin tekemään, ei näy slimiä, saatettu, sä oot turhaa. No, mä en tapa. Mä menen parvekkeelle. Et voi estää. Miks et sä suojele mua? Tää ei oo suojelija-elokuva. Ai. Shhh, dildo lähtee. P:llä on porukkaa. Ai joo. No missä sä nyt oot? Mä oon aalla. No niin, sun takia menetään B. No, ei se mua haittaa. Eipä. No on hiljaa. Shhh, dildo lähtee. Tu mikä statsit, ahaa. This my shit. All the girls that feel like this. This is how I back. Mikä vitun biisi toi se oli? Eikö se ollut Gwen Stefania tai jotain? Joo, Gwen Stefani. Aha, vitsi musiikkivideo on sairasta paskaa. Onks sehän ollut sen vaginaa ikinä suihkussa? Oo. Ja niin kumihanskan läpi. C4C, voi kyrpä mitä paskaa. Kenen paska, eikä se on Mivan paska. No sitä pitteensä. Slimi, missä on Miiva? En tiiä. Vittu! Kuule vitun koira! No niin, voi vitsi! Vitsi! Voi hitsin pimpulat niinkö? Ne hitsin pimpulat! Saatana mitä paskaa! Onko hirvetä? Saastasta paskaa! Saatana saastasta paskaa! Saatanallista paskaa. Onks sinä paskassa paprikan paloja? Oo. No sit se on kyllä aika moista. Se on saastasta. Ei mitään vittua! 7 vittu! Jaa, sieltä tulla. Nyt mulla taas mennään ihan reisillä. Spawnaat, kuolet, spawnaat, kuolet. No menkää nyt vittuun, saatana apina! Mitä vittua? Vittu, no omat on kyllä hyödyllisiä. Niin on. Oi vitsi. Joo, joo, niin varmaa. Bondimusiikki vaan soi ja mä tapaan täällä. Noin mä kuulin. Suomalaiset hakkasivat yli 3 miljoonaa neekeriä talkoissa. Tää on kyllä aika rasistisen kuvan itsestäs. Väärä suunta, Slimi. Ai jaa. No lähetään sit oikeeseen suuntaan. Mennään kellariin. Siellä on Josel Fritz. Josel Fritz. Oliks se Josel Fritz? Oh. Oliks se sun faijas? Oli. Teko faija. Kumi isä. Näetkö sä Joselin siel? Joo. Oliks se alasti? Oli. Helikopteria kellarin perällä. Mitä? Heitti helikopteria kellarin perällä. Aa. Pimeässä nurkassa alas. Mä kuulin, että se kuljetti tota himeen kellaria helikopterin perässä. Ihan perus. Heitti helikopteria kellarin perällä, pimeämmässä nurkassa. Mietit, sä oot ollut Joselin kellarissa, miltä nyt tuntuu? No. Mä en oo siinä oikeesti saanut ketään hengiltä. Oi, hemmetti ku pienettä oikein. Tiedätkö, millainen teepaita siellä vitu helmi? No. Selviydyin Joselin kellarista. Oh, se oli ranatti. Mitä se on siellä? Joku vitu... Tois aika pähee. Mitä sä nyt jäit nuntaan? Mä en piti aina parvekkeelle ja käydä kiukuttelemaan tähän. No sä ite aloitit. Tu Josel. Mitä nää tulee eteen? Mä vissiin blokkasin sut. Vittu. Vittu neekeri. Mitä nää tulee eteen? Meitsi jäi pyöriin se. Tadantanta tadantanta. Eiks niin? Mhm. Onks se sun lempibiisi? Oh. Laulaksä usein sitä Joselin kanssa? Aina. Ja aina kun te ootte elokuvissa, rupeatte kesken leffapaa huutaan ihan täysin.
Jep. Joo, se eli. Hehe, mä tapoin joku. Vitu. Mä kuolen. Vittu, se on mun perseensä. Joo. Mä tuli sun anaalirauhasista pihalle. Limakalvoista. Mä muistan pistoolilla. Mä juoksen karkuun. Missä sä oot? En mä tiedä, mua pelottaa. Sun täytyy tappaa itses. Mä varmaan tapankin niitä. Vittu! Missä sä oot? Mistä mua ammutaan? Tää on maailman paskin peli! Mitä tää tekee? Ei jumalauta! Pysähdy tähän, pysähdy. Tossa on äijä jossain. No, voi kylmä. Kuoliks se? Ei, kun mä menin vaan vähän lepäämään. Joo, sä oot menetetty lepiä. Ai vittu, hitsaa! Odota, kun siinä on sivussa sinkomies. Joka puolelta ammuta, älä jätä vittu, mua! Vittu, äkkiä hitsaa! No, ai, vittu sä oot paska. Se on paska. Et sä varmaan pärjää 2 tankille ja 10 sinkomielle. Mä pysän sen vitun karamellia suuhun vittu, sit hirveä stressi. No harvemmin sitä perseen säkään laiteta. Se mun auto, se on tuo räjähtäneenä, mitä vittua? Joo, mä kusin siihen kyläkö. Noniin. Ei vittu, tiedä! Tuolla näkyy äijä. Tuo vuorien päällä. Krittitti. Rititit. Ringitikiti. Ringitikitikit. Siis tämähän on imitaatio sillä, kun soittaa piano. Niin on, selvä piano. Onks toi vihollisen vaunu? On! Oi vittu, vittu! Mä menin tonne antennin sisään vaan piilo. ammu se siitä, äkkiä. Jes, mä sain ton nauhalle. Miten se kuolee? Hyvän näköistä 2 metrin päästä kauhealla singolla kylkeen. Kato kun toi yrittää ihan koirana mennä tonne saatanan vaunulle. Ammu äkkiä sitä vaunua. Mä kuolin sniperi basessa tai jossain mestoilla. Noin kivetä onks piilo. No niinpä tietysti. Mistä tää kolarois sitä? No voin mä. Kato, nyt lähtee. Kato. Ei se tuli jo äkkiä tänne. Mä tiedän, mä kuolin tossa. Se tulee heti kun se räjähtää. Lähde lentää vaan sillä. Onko? Nouse nyt saatana! No niin, tänne kerkes tulee mun homma. Okei. Okay. Yritän vaan saada se jotenkin rikki nopeasti. Silleen, että sä oot siinä basein yläpuolella ja selviät hengissä. Okay. Tuo on kun syöksy kierteen painat eetä ja hyppäät pois ja heti lasku. Aika korkealta kuitenkin. No niin, hyppää! Hassa kopteri, pääsiks sä? Pääsin. Täällä on äijä, mä teen samanlaisen. Mä vaan menin niinku periaatteessa ylöspäin. Tää on niin hyvän näköistä. Noni, tuu rediks. Vittu me ollaan perseestä. Ei vittu, tänne tuli taas joku. No, mä lennän tän paskaksi. Kato. Noni, 6 tuli. Ei vittu. Ja monen sä meet 2. Joo. Aha, mä menen yhtä, mä pääsen sua tuntien. Onks sulla iltavuoro? Oh. Helmi, voidaan pelata koko vitun yhä. No niin, no mähän sanoin siitä jo. Joo, en mä kuullu. Mut silti mä pääsen tuntien ennen sua töistä. Mutta silti me ollaan samaan aikaan kotona. Ei ihan olla. Mä tuossa kattelin kommentteja, niin siellä ihmiset huomas, miten mä haukun sua aina sillä tavalla, niin että sä oot paska ja perseestä ja... Niin mitä sä oot ite mieltä, että mitä sä reagoit tuolla sen huuteluun? Mä vähän veikkaan, että sä oot vaan kateellinen, kun mulla on suhde sun isäs kanssa, niin... Ai kun niin. Niinhän se menee. Niin. Kaikkea ei voi saada. Ei. Ja kun mä oon kuitenkin sun isäpuoli nytten, niin... Ja kuka kuoli? Niin. Tossa on vittu äijä! No niin on vittu! Double killia tulee! Vittu kun sä jätit mun tänne näin. Jääks sä sinne? Jäi. Voi vittu. No mä pakitan. Voi vittu, jatko jo mun yli. Jatko vaan rullas yli. Slimi, korjaan! No vittu mä tulen. No antaa ton hintin korjata, niin mä tuon kyytiin. No toikki! Kyllä. Hei, kopteri tässä! Mä lennän. No hyppää puikkoihin! Ei, päästä mut! Mennä... Oota... No vittu, mene nyt siihen! Älä nyt mene vittu vaan! Mikä sua vaivaa? No niin! Mä en osaa vammailla, koska mä en oo vammainen. Sä oot ihan vittu kusi homo. Sä oot vittu vammainen. Kenenkaan? Isäs. Hei, tuo menee vihun.
Soitan pianoa vähän. Ringi digi digi digi. Mä en oo niin hyvä soittamaan pianoa, sä oot vähän parempi. Ringi digi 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 digi. Ringi digi digi digi. Elikkä toisen sanottuna huumaa. No korjaa mun paskavaunua! No mä en oo siellä! Tule tänne! Arvo mitä mieltä mä oon susta. Lisäs. Ei mulla. Mä oon tässä syönyt vähän karamellia ja tungin just sormeni suuhun, niin nyt nää sormet on ihan vitun tauhameet. Miks sä laitat sormet suuhun? En mä tiiä. Onks sä taas raapinut sun persettä? Välillä. Millä? Lusikalla. Ammu sinne taloon, se on vitusti äijii. Kato sitä minimappia. No vittu kun mä en näe, sieltä mut kuoli yks. Mut akku tästä. Noni, mä hylkään. Älä hylkää, mene takaisin vittu. No joo joo. Noni. Vittu sä oot paska pelaa, voi hyvin. Toi oli se hyvä idea. Teekö sä kuolemaan? Eh. Joo, mikä sulle tuli? Epilepsia kohtaus. Mä säädän nyt täällä eellä. Älä nyt vittu! Jätkä kuuli mun naaman, että... No kuole! Vittu huhu! Vittu mikä tilanne. Onks sulla käynyt ikinä vahinko, että tulee faksi suolasta? Ei oo kyllä. Jopas, mulla tuli faksi perseestä. Sit mulla oli labyrintti keuhkossa. Ihan perus. Ja abus anal. Se on parasta, kun sä oksenat ristisanakirjan. Silleen tapahtui tänään. Siinä kokkailin ruoka ihan kaikessa rauhassa ja sit tuli vaan ristisanakirja keuhkoista. Se niin. Oli vielä lasten helpot ristikot. Onko joutunut antaa faijalle tänään rahaa? En vittu anna aina. Et joutunut antaa tilipussia? Eh. Helveti, helveti. Iskä syö paskaa. No noni, hyvään paikkaan sitten tuli vittu peräsuolasta pihalle kolmen vihollisen eteen. Tekikö höpöä mies? Ei vittu kyllä yhtä. Pistoolilla. Saatana vittu, saa paskaa, paskaa. Saa pelkää paskaa mun silmi, saa paskaa. Puff slimi pimi vetää pelkällä pistooli. No niin justiinsa. Kuoli. MTAR-21. Kuka on se hyvä pyssy? Sovitaanko puukkotreffit jossain? Vittu mitä paskaa! Naapurit vittu. Miettii kummeisesti millaista paskaa mä siellä poikeen paskana. Niin millaista? Ei vittu mitään paskaa! Ei voi mennä huonompi. Kuka vittu heitä ton saatanan kulhon seinään nyt? Heti kun pistää tähtäimen, niin mä en jotenkaan osu. Ei jumala vittu! Ihkaa. Ihkaa ei toi ihmis. Paska! Vitu homo sä tapoit mut. Kato, oltiin molemmat kolmansi. Tulee silti paremmin. Eipä. Ja sit mennään. Ootko sä kummat, ruottalaiset vai kanat? Mä oon kanat. Mä otan fakidon. Ruottana mä tuun ja tapan kaikki. Oho, mitä vittu siinä oli kaksi? Nice. Gimli! Gimli! Gimli. Vittu! Ennen kuin sä kuolet, niin kerkisitkö sä huutaa Aragorn! Jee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 e
kävelee, että tulee sillä... Sit on sillä... Yeah, yeah. Aragorni on parsi, tulee... Yeah. Saatana, Frodo on persreikä! Yeah. Frodolla ei ole asshole. Siellä ei kattia, että sillä sen toisesta... Sen persereestä tehtiin sillä toinen munu aina. Sen perseen tilalle pistettiin sillä korurasia, että saa pistää sinne sen sormuksen. Korurasia vetoketjulla. Itse korurasia. Mitenköhän muuten jos sen sormuksen pistää paskapökäleen ympärille, niin muuttuuko se näkymättömän? Sitten se voisi jättää johonkin keittiön haiseen. Aragorn, yeah. Aragorn. Ah! Perkele! No mitä vittua? Oi, meitsi sai sut.
Vittu, mä en pelaa enää. Sähän pelaat. Äläkää. Yeah. Äläkää. Yeah. Äläkää. Kato, siinä se on vittu, makaa saatana edelleen. Mähän sanoin vittu, että mä jään ottaa hipaa vitun pelle. Vittu, mä oon hyvä. Kuka se siinä oli? Vitun kämpperi, vitun kämpperi. Vitun kämpperi. Sä vittu kuolit. Sä jumalauta kuolit. Täällä on koko vitun teidän tiimi siinä ovella. Tää tulee dildo. Pelottaaks sun? Vittu, selkä! Perkele! Vittu homma. Vitun dildo. Sä olit mun joku sadas tappo, kun mä sain tuon hopeisen. Perkele! Miltä tuntuu? Yeah. Äläkää. Yeah. Äläkää.